No niin, päivää katsoen, me ollaan täällä Admiral Plazalla ja nyt me ollaan just lähdössä tonne Nessebaviin täällä Bulgariassa. Ja joo. Mä oon täällä mun äidin kanssa, koska en mä tiedä. Ja täältä nyt mennään tossa meidän hotelli tossa takaa. Ja nähdään sit kun alkaa tapahtua jotain interesting. Tää oli jo tässä aika kauhittava. En kyllä menis sun kyytiin. Miksi tää silmät on verenpunaisia? Mä en tiedä. No, teleportti on Maximus. Ja tuolta jos haluu saada kauppaa, niin tosta kyllä saa, koska vältiin eilen ja siinä on kyllä ihan hirveän paljon. Nyt ollaan täällä. Tässä on tällainen vanha hotelli takana. Tai se varmaan vieläkin jossain käytössä, mutta joo. Nehän Flower Streetillä. Ja tollasessa me oltiin eilen tollasessa kalajutus. Oli ihan kivaa, mutta tohon voisi tänään mennä, kun siinä on tällaisia isoja kaloja. Kun eilen oli vaan niitä pikkukaloja. Ja yksi asia, jos tuotte Bulgariaa. Täällä ei ole kävelyteitä. Ja autoilijalla, niillä ei ole oikeastaan mitään sääntöjä väistää kävelijöitä. Et joo, kannattaa varoa, koska nyttenkin tää ei oo kävelytie siis. Tää on vaan tie. Mut joo, nyt oikeesti nähdään Flower Streetillä. Ja nyt ollaan Flower Streetillä. Täältä näyttää. Tää ei oo niinku se itse Flower Street. Hauska fakta teille. Tiedättekö, että Flower Street on oikeastaan ainoa katu täällä Bulgariassa, millä on kadun nimi. Elikkä se Flower Street ja tuolla on tollanen. Mikäköhän se on? Joku mato. Joo. Itse Flower Street hän on vasta edessäpäin. Mutta aika lähellä. Hauska fakta, täällä on myös Elvis. Ei olla vaan löydetty sitä vielä. Se on sellaisesta vaalista kuin Fat Cat. Eli kaikille, jotka ei ymmärrä englantia, niin lihava kissa on sen paikan nimi. Ja nyt ollaan Bulgissa. Tonne päin Flower Street jatkuu tossa. Ja sitten myös tonne päin. Ja me nähdään ton kohdalla. Joten joo. Tähän laitteeseen en kyllä menis, vaikka antaisit 100 mulle. Slingshot. Joo, kuuleppa. Mä näin eilen kun se meni ja kiljut oli ihan niinku kauhupelissä. Tollanen on se niinku tollanen pallaiva, vähän niinku Jurassic Worldissa. En kyllä meni. Nyt ollaan itse rannan sydämessä. Elikkä beachillä. Aika pitkät beachit. Ja tuolta mennään tuolta. Mennään sinne. Mut joo, nähdään siellä. Täältä näyttää Mustameri. Ja tuolta nähdään sit lautalla. Joo. No niin, mä en tiedä kuuletteko, mutta nyt ollaan liikkeellä. Tuolta näyttää. Ja toistepäin näyttää täältä. Nähdään Nessebavissa. Nyt ollaan päästy Nessebaviin. Tuolta alhaalta tultiin. Mennään tonne. Nähdään keskustasta, jos on jotain muuta kuulia. Tossa on. Joo. Täällä on paljon hylättyjä kauppoja. Niin, ja jos ette ole vielä, niin ottakaa ihmeessä mun Insta haltuun. @lukkissa ja kaikki pienellä. Mut joo, nähdään seuraavassa kohteessa. Täällä on täällä kirkon lähellä tällainen. Just äsken käytiin tuolla kirkossa.
Ja sit jatketaan matkaa. No niin, sit tohon me mennään. Minä en tiedä mitä mä teille kuvaisin täältä, mutta nähdään sit kyllä jotain interesting. Ja sit nähtiin tällainen kissa. Ja nyt tässä teille vielä vähän näitä Mustanmeren kauniita merimaisemia. Ja täällä on joku leikkipaikka. Me mennään nyt ostaa ja nähdään. Ja sit tällaiset me ostettiin ja nyt mennään ostamaan ne. No niin, tässä on meidän jätskit, mitä me nyt ostettiin. Vesimelooni, mehujäät ja joo. Nyt jatketaan matkaa. Painaan nyt 2 viivaa. Ja täältä näyttää Mustanmeri toisella puolella. Tossa on mun jätski. Mut joo. Nähdään sitten Kilpikonna paikassa. No niin, nyt me ollaan täällä. Täältä näyttää. Kilpikonna. Katsokaa. Täältä näyttää. Otetaan nyt vinksit ja sitten jatketaan. Ja tältä tää näyttää. Ja no, topareita. Ja nyt me tilataan. Joten joo. Nyt me just bongattiin. Noi tyypät kävelee tätä siltaa pitkin. Aika hauskaa. Ja täältä tää paikka niinku näyttää. Nyt mä just ajattelin, että jos se sadepäivä, niin tuolta tulee kaikki sadevesisiä. Joo, mut täältä näyttää jo aika uskomaton Bulgariassa. Tällainen, ja täällä on niinku vielä viileäkin, vaikka ulkoa on aika kuuma. Mut joo, nähdään vielä sitten tulevaisuuden Lutkiksen kanssa. Ja täältä näyttää meidän annokset. Toi on mun ja sitten toi on mun manageri. No niin, nytten managerin haastattelu numero 1. Millainen oli Kilpikonna paikka? Michaelin ekopari oli oikein kiva. Vesiputoukset ja kilpikonnat ja tippukiviluolat. Ja nyt me mennään hakemaan ravintolasta tähän safkaa. Se näkyy tuolla takana. Tuolla jossain tuolla tässä. Mut joo, nähdään seuraavassa osiossa. Ja tältä näyttää mun ruoka ja sit vaan maistetaan. Ja sit maistetaan. Tossa tällainen kalapalanen. Ihan hyvä. Ja myös tällainen pieni varoitus, jos olette maitomiehiä niin kuin mä, niin kuulemma myös kuulin mun managerilta, että täällä ei vaan vauvat juo maitoa. Joo, nähdään laivas. Aina veneessä. No niin, ja nyt me saatiin täältä vielä jälkiruuat ja nyt maistetaan. Siinä nauhat. Eli suklaajäätelö suklaakastikkeella mun lemppäri-yhdistelmä. Pakko sanoa,
että tää saa sellaisen niinku... Saa sellaisen ehkä niinku 5 kautta 5. Tää on hyvää niin jätskiä. Tää on myös toka jäätelö, minkä mä oon täällä ottanut. Ja joo. Hei, nähdään lautalla. Muistakaa tilata.